Monta oppilasta Mäkelänmäellä on? No, kaikkinensa oppilaita on 753, mutta osahan on siellä Niittyahossa ja osa on Leikarissa, mutta loput on sitten tässä Mäkelänmäellä. Joo. Monta opettajaa on Mäkelänmäellä? Opettajia on 51. Milloin Mäkelänmäen koulu perustettiin? No, ilmeisesti tämä koulu on perustettu samaan aikaan, kun tämä rakennus on valmistunut, eli 1976.